Joo, tässä taas. Mä muistan yhdessä vaiheessa arvioineeni, kun turvapaikanhakijoiden siirtolaista ja maahantulijoiden määrä kasvaa, niin EU alkaa koventaa otteitaan sinänsä, tai ainakin nämä rajamaat sinänsä. Aiemmin ne Turkki ja muut vastaavat, no, nehän piti ne ihmiset poissa. Ja 2015 kaltaisen vyöryn jälkeen ei enää haluta uusia tulijoita kovin paljon. Ja otteet on koventunut. Täällä on nyt hieman, journalistit on tutkinut, mitä on tapahtunut, että EUn ulkorajoilla on salaisia yksiköitä, jotka käännyttää siirtolaisia väkivaltaisesti. Eli mielenkiintoista sinänsä. Esimerkiksi Kreikka ja Kroatia on syyllistynyt siirtolaisten pahoinpitelyyn aika enemmän. Eli tällaisia raportteja alkaa tulla, että jotkut sanoo, että ihan järkyttäviä tämä Euroopan unionin sisäasioista vastaava komissaari Johansson sanoo sinänsä, että torstaina myös sanoo, että tämä on nyt aika ikävää. Toimittajaryhmä on kuitenkin paljastanut vähän tällaisia salaisia, että Kroatia ja Bosnian vastaisella rajalla niin kuin kommandopipuiset henkilöt lyö siirtolaisia kepillä ja ajaa niitä takaisin rajan taakse. Eli tässä tapauksessa tämä on aika karua. Myös Kreikkakin on vähän suunnistanut, mutta se kiistää syytteet ja niin päin pois. En ole yllättynyt. Tämä on niin kuin se tilanne on oikeasti johtunut siihen, että enää ne maat ei enää halua niitä. Ne on valmis toimimaan tässä vaiheessa. Ja mitä EU voisi tehdä? Voisi tietysti tuomita ne, mutta uskaltaako se tehdä sitä? Tässä voisi tietynlaisen vertauksen vetää tähän talouskriisiin. Koska silloin maat, niin kuin sanoit, että jos rahaa ei tule, niin me kaadetaan kaikki. Euro ja Euroopan unioni. Niin kuin Italia ja Kreikka meinasi tehdä ja muuta vastaavaa. Joten siinä vaiheessa nämä säännöt ja rajoitukset ja pykälät, mitkä piti estää esimerkiksi Euroopan velkaantumisen ja vastaavasti tällaiset yleiset niin kuin yhteisvela ja muun vastaavat, ne unohdettiin saman tien ja kierrettiin niin kuin tietyillä säännöillä. Nyt tässä laittomassa maahantulossa sama on tapahtumassa. Niin kuin Valko-Venäjän rajalle niin kuin rupesi Baltian maiden ja Puolan taholta rupesi ilmestymään piikkilankaa ja nyt kuulemma parempia raja-aitoja ja muureja. En ole yllättynyt. Ja niin kuin sanoin, siellä Bosnia ja Kroatian rajoilla, niin kuin, no, sielläkin alkaa löytyä sinänsä kunnolla aitaa ja ihmisiä, jotka on valmis karkottamaan. Kreikkahan sanotaan, että se ajaa ne takaisin Turkin puolelle nämä ihmiset ja ihan säälittä sinänsä. No, niin kuin sanoin, en ole yllättynyt. Koska tämä tilanne on niin kuin, tullut eteen ihmisille. Ne enää ei haluta tätä sinänsä. Ja EU-rajaa on kuulemma käytetty näihin, tähän tällaiseen rajavalvontaan. Mutta niin kuin sanoin, mitäs EU voi tehdä, jos se rupeaa tällaista tuomitsemaan? Luuletko, että nämä valtiot enää tottelevat? Nähtävästi tämä on korkeammalla tasolla sisäministeriössä ja muualla näissä maissa hyväksytty. Kansa ei halua tätä, että siirtolaisia tulee. Ne näki jo, mitä on tapahtunut. Ja tietenkin on oikeasti maahantulijoita, jotka oikeasti kaipaavat turvapaikkaa. Mutta niin kuin Suomessa havaittiin, ne tavalliset turvapaikanhakijat, osahan paljastui rintamakarkuun, Irakista ja muualta vastaava. Puhumattakaan siitä, että minkälaisen määrän rikoksiin ne rupesi niin kuin, syyllistymään erilaisten naisten lähentelyihin ja muihin vastaaviin epämiellyttäviin. Ja se tulee ihmisillä nykyään mieleen etupäässä, vaikka on oikeasti ihmisiä, jotka kaipaisivat turvapaikkaa, mutta tämä on nyt myrkytetty tämä koko näkemys tästä asiasta. Ja nyt tämä on tämä tilanne näiden EU-rajoilla tämä. Vaikka tämä olisi turvapaikanhakijoiden karkottaminen väkivaltaisesti olisi rikos, että rikkoo EUn oikeutta ja Genfen pakolaissopimusta. Mutta niin kuin käytin vertauksena, no en tiedä, onko se hyvä vertaus, niin kuin EUn niitä yhteisvelkasopimuksia tai muita vastaavia. Tämä ei olisi pitänyt tapahtua, mutta silti tehtiin. Niin kuin lopulta Pekka pakko pakottaa ja niin sanottu käytännöllisyys, nämä valtiot tekevät tätä. Ja hallitukset, niin kuin Kreikan hallintokaan, ei vastaa toimittajien haastattelupyyntöihin. Eli tämä tiukentunut linja tulee eteen. Ja nyt ne muurit on alkanut ilmestyä Euroopan rajoille. Ja mikä se Euroopan poliitikko EU:ssa tai muissa yrittää sanoa tätä, se tietää, että suosio ei ainakaan nouse. Ei näissä rajamaissa varmasti. Ja ne voi oikeasti päättää, että tämä on niin suuri ongelma, että me ollaan valmis kaatamaan EU tai eroamaan EU:sta, jos te yritätte väkisin sitä tää saada läpi. Ja tämä löytää kyllä vastakaikua monissa EU-maissa. Ihan näissä muissakin sinänsä. Eikö Ranskakin ajaa niitä Italian puolelle takaisin niitä pakolaisia, oli tässä pari vuotta sitten sitä juttua. Mielestäni tein sellaisen jutun, tai Espanjan kanssa ja muita vastaavaa, ettei se päästä läpi. Tämä on todellisuutta, vaikka sitä ei myönnetä suoraan.
Eli jotain EU osaa tehdä sinänsä. Sitä talouskriisistä on opettu. Sopivia sanankäänteitä löydetään, joilla oikeutetaan teot, tai sitten niistä ollaan vaan välittämättä. Ja tämähän tulee nyt oikeasti eteen. Saa nähdä, miten Suomessa rupeaa käymään sinänsä, jos pakolaisia ja siirtolaisia rupeaa Venäjän puolelta tulemaan. Mä kuvittelisin ainakin, jos Venäjä yrittää jotain oikeasti Ukrainan suhteen, Valko-Venäjän tai Kaliningradin alueen tai Baltian maiden suhteen. Se sanoo, että varmaan, että Suomi jos yrittää puuttua, niin no, me päästetään kaikki mahdolliset pakolaiset, siirtolaiset ja muut vastaavat Suomen rajan yli sinänsä. En olisi yllättynyt, jos tällainen uhka tulisi. Tai Ruotsista tulee sinänsä, että me päästetään, jos ette te auta meitä tässä asiassa. Näköjään Suomi jää Ruotsin ja Venäjän niin kuin siirtolaisten väliin sinänsä. Sehän olisikin aika mielenkiintoinen tilanne. Mutta tämä on nyt todellisuutta. Euroopan rajat alkaa sulkeutua entistä vahvemmin. Ja luultavasti kun pandemia menee ohi, niin no, siirtolaisia yrittää entistä enemmän. Ja veikkaa, että tulee aika karuja kuvia ja videoita kyllä julkisuuteen tässä vaiheessa. Tässä kaikki. Jatko.